What are you doing here? Nothing. Absolutely nothing. Hei, tuo on tommonen. I want that. Ei tuoltakaan pääs. Wow. Tänne ei ollut vissiin tarkoitus tulla. Ei tuoltahan sinne pääsee, kun hyppii noita. Alright, kattokaa tää. Ja siitä singomiehestä. Oh, I like my forces now. Ah! Mitä täällä nyt tapahtuu? Mä oon taas ihan heikko just. Miksi ei tää tee mitään ilmeiskua tuolta? Nää sinkoajat on ärsyttäviä. Noin. Siellä on vielä joku. Mä en tiedä haluanko mä edes oikeesti tallentaa. Mutta mä tuun hakeen sut. Siitä sä voit olla ihan... Oh, täällä on kyllä laatikko. Hetki pieni. Something we can use? Yep, I'm coming to get you. What? Okay. Well, that's interesting. En tiedä mitä sillä oli tapahtunut, mutta... Vai mä nyt tallennanko? Vaikka mä otin taas ihan liikaa damage. Aivan liikaa damage. Okei, nyt me päästään tälle. Okei, siellä on melkoinen tipu tossa. Jaha! Sit lähti taas... ...slidätyshommiks. Hei, nyt me tultiin tähän samaan paikkaan. Tää on nyt vaan vähän nihkeä, kun... Täällä on nyt kaikki vihut tallella. No, tullaan tänne joskus takaisin vielä. Mä restaan tässä, koska täällä on joka tapauksessa kaikki vihut. Mä saan täydet noin. Kiitos. Nyt me päästään tostakin ovesta. No. Mitä? Miten toi pärry ei osu edes? Nice. Nice. Oh.
Wasn't expecting this. It's a giant Zepho statue. Kinda thought there'd be Zepho stuff inside. Mihin sä menit? Hirveä vipeltäjä toi on kyllä. Joku upgrade. Scomplink? Scomplinkki! Yeah, you're right. I think I could replace yours with this. Let's get you fixed up. Yes, nice. How's that? Super nice. Wanna try it out? Okei, mitä sitten tapahtuu? Slice panesta access new areas. Slice. Thank you. Nice. Nice, nice. I see you. Hello. It's me. I was wondering. After all this, mitä se menee? Mä en tiedä. Slice. Meille tulee tohon tommonen boolera. What? Miks mä tipuin siihen? Miks mä tipuin? Mitäs täällä tapahtuu? Eli ton voi pysäyttää. Selvä. Kysymys kuuluu mihin mä haluan mennä. Tonne. Joo. Sitten kun täytyy aina muistaa, että mikä pysäyttää ja mikä jatkaa ton What? Dude! Nyt tää ei päässyt tosta kaiteesta. Dude! Ei tässä voi lightsaberin kustomaan. Let's do it. Emitter. Mulla on täällä muita auki. Tää ei oo kyllä niin hieno. Tää ei todella yhtään niin hieno. Tosta mä tykkään mikä mulla on. Näitä mä oon nyt saanut uusia. I like that one. Sitten materiaaleja. Laitetaan tommonen. Nice copper. Kuvataan tosta. Noin. Toi kaide oli äsken liiku. Mantispeinttejä nyt tulee. Voidaan kustomoida kohta mantispeinttejä. Ei vitsi, mä painoin väärää. Väärää nappia ensin. Nice, saatiin vissiin oikkari täältä tai jotain. Yes, onneksi mä oon saanut nyt näitä hyviä juttuja auki. Hei, täälläkin on laatikko. Nice, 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 nice. Okay. So what was in there? Uus switchi taas. Oh man. Katsotaan sit mihin me halutaan mennä. Itse asiassa just tonne. How are you doing there? I can get through. I got this. Maybe. Nice. Tässä oli tää zip line, eli tänne. Ota nyt se lightsaberi esiin. Mun pitää vielä oppia, että millä mä tota noin... Ei
tänne tuli näin dramaattinen musa? Tosta pääs tonne. Otetaan taas vähän karttaa. Tuolla me käytiin jo. Se oli ihan jeppis. Ouch, ouch, ouch. Nyt me ollaan takaisin tässä. Nyt mun pitää katsoa ihan tarkkaan, että missä toi on toi. Toi reitti, se on niinku tuolla takana päin jossain. Tuolla. Tonnekin me päästäis, mut mä en tiedä ollaanko me oltu tuolla. Ei tyyli. Mikä tää mestä on? Hetkone. Piti hoidella toi ensin. Sense Echo. Mariana, take care of our Sienna. No. Täältä me nyt päästään johonkin. Mihin me ei välttämättä viimeksi päästy. Ehkä. Slice this door. Yep. Thank you. Oh. Hello. No, slice se vaikka. Täällä on ties vaikka mitä. Do not concern yourself with a missing artifact. I'll deal with it personally. Meditate. Meillä olisi yksi kill pointsikin käytössä. Hello? Nice. Mitäs täällä? Päästäis tonne. Mutta mua kiinnostaa toi. Hetkonen, täälläkin on joku ovi. Sitä me ei saada auki. Täällä pystyy slaissaa sale. Onks täällä jotain? Ei. Miks tää tärisee näin luja? Okei, okay, elevator can't be gone. No ei siitä, mennään täällä. Mä en oikein tiedä mihin mä oon nyt taas sotkeutumassa. Mutta. Kohtaan se nähdään taas kerran. You know any jokes, BD? I don't know. Why? Classic. Nice. Nyt on kyllä aikamoiset mestat kiiväskellä. Itse en ehkä lähtis roikkuun tonne, mutta onneksi mä en oo käl. Mikäs täällä on homman nimi? Ai sä aloit keskittyä muuhun. Mä ajattelin, että sulla olisi tässä kaveri, joka tarvitsi vähän jeesiä. Mä katselen ihan mielelläni tästä vierestä. Okei, okay, come on, dude. Oh, toi ei ollut hyvä. Ollenkaan. Tämähän on ihan mahdoton tyyppi.
mä ajattelin ehkä ennemminkin nyt tota monsteria. Monsteria tota noin. Älkää nyt alkaako musta välittämään. No niin just tätä. No nyt se kuoli. Mä en olisi halunnut menettää ihan näin paljon. Musta tuntuu, että mä pystyisin ton räjäyttää niinku takaisin sen maailman. Back at you. Meillä on nyt taas hyvä helttitilanne sitten. Oi että. Not good. Uskoisin, että tosta ei voi mennä. Joten mennään täältä. Tonne pääsee. Jos täällä. Mulla ei tosissaankaan on niinku helttiä ihan liikaa. Oh no. Oh no. No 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 no. Hetki. Käydäs kattoo tää toinen reitti vielä. Mitä täällä oli. Niin no, nyt mun pitäis osata jotenkin vetää, eiks niin? Joo. Koska tää ei nyt auta. Selvä. Eli mä en päästä tonne vielä. Musta tuntuu, että tässä tulee käymään huonosti. Trooper wearing black and red armor, the same type from Braca. A purge trooper. Their only purpose is to hunt Jedi. Are the Inquisitors coming? It's possible, but we're far from Braca. They might think purge troopers are enough, or they could be stalling you on purpose. Stay wary. Mites toi mun heltti? How about that? Aha, se olisi mäki-aika taas. Nyt on pakko restaa. Muuten meidän ihan turha jatkaa eteenpäin, jos emme restata nyt. You see the Star Destroyer? It's a Venator. There could be useful intel inside. I'll try to find a way to it. Voin kertoa, että Että aika hienot näkymät on tällä hetkellä. Hey, Grease, you busy? Well, I was trying to watch the, you know, the... No, I'm not busy. Never busy. So, you need something? I'm standing next to two crashed ships. Looks like you weren't the only pilot who had trouble with the wind here. Whoa, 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 you're just realizing that? Where have you been? I mean, it doesn't get better than me.
Yeah, okay. All I wanted to say was thanks. You know, you're welcome, kid. But I gotta go. I got a thing, so gotta... See ya. Ja kun kehuttiin, niin meni ihan sekaisin. Tonne pitäis päästä nyt jostakin. Me ei tästä kyllä sinne päästä. Mitä täällä? Ei taas tämmönen iso örkki. Aha, ja muutama pikku örkkikin. No. Se on onneksi mulle ei tarvitse niistä huolehtia näköjään. Wow. Hei. Antaa niiden fightata keskellä vai miten? Noin. Noin, sitten olisi vielä yksi tossa. Hoida homma. Noin. Sitten olisi meikäläinen vielä. Tää on kyllä nopea kaveri. Come on, come on. Waiting. Vitsi, se pääsee pitkällekin. Ei taas toi. Hei, mihin mä ajan jumiin? Peli, come on. Mihin mä ajan jumiin just tässä? Mä oon pystynyt rollaan jostain syystä. Nice! Siitä, ja... No, se oli siinä. Skannataan nyt sekin. Saadaan vähän info, että mikä otos tää Jotats. Skill pointti tuli siellä. Nice. Ei, tuo on taas noita. Mulla on pahoja muistoja näistä kaikista mestareista. Mä alan olemaan kauempana meidän aluksesta. Missä meidän alus on? Tuolla. Musta tuntuu, että me täältä päästään kohta sinne tai jotenkin. Katsotaan. Probe droid. They're watching us, BD. No. Vielä yksi. Tuolta me päästään sisään. Ei pystynyt työntämään sitä, mä ajattelin, että se myös vaan. Ai, se tuli vielä kimppuun sieltä. Oho! Painoin taas väärää nappia. Nice. Niitä on voi työntää tolleen. Hei, no niin, just. Just sitten. No! Ei riittänyt. Oh my god. Tää on kyllä ihan mahdotonta hommaa väli. Miten tää onkin näin vaikea peli väli? Aha.
squads on red alert. Life essence. The commander was killed by a lightsaber. This needs power. Joo, selvä. What can I do about it? Why absolutely nothing. Zipline vissiin. Joo. Hei. Tonne mä haluan käymään. Mä täytyy vaan fightaa tää. Oh no, I don't like this. Okei, niin no se ei kauhean kauaa ollut tosta kyllä. Moksiskaan. Mä haluan etäisyyttä tähän. Nyt se on ihan sekas. Ai ju... Selvästikään tässä täytyy... Pitäis odottaa vähän pärjää. Tehdä se silloin, kun se hyökkää. No, nyt se ei oo. Noin, nyt saatiin se. Ei oo paljon meilläkään helppoa. Täältä laatikko taas. Sir, yes sir. Nice. Oho. Oho. Väärä nappi. Ei oo vielä ihan lihasmuistissa kaikki nappulat. Kyllä ne sinne jää. Oho. Okei. Okay. Eli tää on aika lailla blokattu. Sitten on vielä kattamatta toi yksi reitti. Mitä siellä on sitten? Täällä on ainakin eko. The villagers built this memorial to the clones on the Venator. If only they could see him. Empire isn't the only thing we have to worry about. This tunnel flooded suddenly. What could have caused such a thing? En tiedä, mutta tää ei vaan nyt tunnu hyvältä. Musta tuntuu, että me ollaan ongelmissa ihan just. Ihan just. Something smells like old oil. Old oil. Sorry, buddy, not you. This water. That was quick. Okei, okay, no onneksi täällä voi tallentaa. He was killed by a cave-in. Imperial excavation is making these tunnels unstable. Oop. Huh? What's that? Okay.
Tätä equipmenttia vaan. Sitten mennään taas tunneliin, taikka liukumäkeen. Koska miksei. Okei, okay. Tuo on tommonen. Nyt mä tuun. Hello! Yeah, but you didn't. Missäs me olimme olla? Mitäs täällä on? Eiku tuolta me tultiin, eiks tultu? Joo. Tuo on vähän stormtroopereita, yksi boksi. Mitäs täällä? Hetkinen. Aha, täällä on joku, mikä liian. The Seer, I'm under an Imperial dig site. We got a lot further than we thought. We can't worry about that now. The Empire's identified you as the Jedi from Braca. They're searching for the Mantis as we speak. Can't you move the Mantis? It's too risky to start the engine. Its power discharge will draw their attention immediately. I'll be back as fast as I can. Okei, okay, eli ollaan liemessä niin sanotusti. Voi. Tota. Me ollaan niinku takaisin laivalla. Tai kaaluksella, mantiksella. Come on. Nice. Okei. Okay. Cal, we've got a walker firing on us and our weapons are down. Is that him? Tell him he better get his butt. Hold on. Hello. Mitähän mä voin tehdä tälle? Literalli. Mulla ei kyllä mitään käydä, mitä mä voisin tälle tehdä. Pystinkään mä... Ei. Siinä oli vasta noin pommit. Tolle. Okei, mun pitää vaan siis... ampua noita takaisin, noita. Wow. Not good. Pikkuhiljaa. Oop, toi raketti ei tiedä hyvä. Eikö toi oli noin? Ei! No nyt mä otin taas just silloin kun... Tää on ihan uskomatonta ajatusta. Come on. Mun täytyy nyt vaan odottaa, että... Oh, raketti. Varmaan se osuuksen muuhun.
Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Tää on aika pitkä fight. Ei noin taas, no. Come on, big guy. Joo. Siis kärsivällisyys on avain. Kärsivällisyys on avain. Äijä kävelee kohti. Kärsivällisyys on avain. Valehtelematta. Mä en tiedä yhtään, että voisinko mä mennä tota lähemmäskin, mutta mä en nyt tota riskiä. Koska I'm making progress. Noni, anna tulla. Anna tulla nyt. Niin. Come on, come on. Aha, sieltä lähti raketti. Noni, pari kutia vielä. Pistä, pistä. Näytä mitä sä osaat. Noni. Noi. Se siitä. AVST:stä. Sieltä tuli kuskikin vielä ulos. Hei, onks tuo... Sori. Mä tuun ihan just... Ihan näillä näppäimillä. Hey now. What is it? Uus BD Vanskin. Nice. Hetkonen. Joo, tuo... Tuoltahan me päästään sisään. Hello, guys. Nice work out there, kid. Hey, you got some real moves on you. Just tell me that this visit wasn't for nothing. I found the tomb of a Zepho sage. They definitely used the Force. An advanced civilization of Force wielders who mysteriously vanished. No wonder Master Cordova became so obsessed with them. What else did you find? Before they disappeared, the Zepho journeyed to the planet Kashyyyk. Oh. Cordova had a wicked friend named Tarful. Maybe we can find him. Sheik, look, things are really bad down there. The Empire's muscling in on those Wookiees big time. So we better get ready for a fight. I think this lifestyle suits you. Fighting that walker seems to have made you more confident. So, how are you holding up? You mean with the Force? Yes, with the Force. I know you said it could be overwhelming. Haven't gotten myself killed yet. Rather not talk about it. Yeah, well, I understand. More than you realize. Why'd you choose to stop using the Force? When the Purge started, and our clone troops turned against us, my Padawan and I took several younglings and we went into hiding. But we didn't last long. Imperial Patrol was about to discover our location, so I tried to lure them away from my Padawan Trilla. She stayed behind with the younglings, but they caught me. And they tortured me. They wanted to know about the others and how many were left, but mostly they wanted to know about Cordova and where he went. But you escaped. It was a prison riot. I saw my opportunity and I took it. But they almost broke me. And I am not the same as I was, Cal. Your Padawan. Did she survive? No. That's why we can't give up.
We can't let the sacrifice of those closest to us be for nothing.